Mikä olisi rakkain koulumuisto? Ehkä yksi merkittävimmistä koulumuistoista on se, että olin nykykoulun asteikolla niin kutosluokkalainen joskus vuonna 1969. Ja itsenäisyyspäivän alla opettaja pyysi tai sanoi minulle, että me pidämme ison itsenäisyyspäivän juhlan ja sanoin, että sinä laulat siellä juhlassa. Se oli vanhemmille ja, ja kunnan väille kansalaisille tarkoitettu, niin laulat yksin siellä Laps Suomen ällös vaihda pois. Niin se on jäänyt kyllä mieleen ja kun tuossa kymmenkunta vuotta sitten väittelin, niin väitöstilaisuudessa niin lektiossa lauloin sitten sen laulun.